Pallu ei pelaa minulla! Pupupuurokin pelaa minulla aina! Mut minun täytyy kyllä myöntää, jos skottilainen musta, Kyklopi Manne, kaikki muut hahmot on paljon siistimpiä kuin minä. Mitä? Miltäkö mä kuulostaisin Piron mielestä, kun mulla ei oo oikeestikaan tullut vielä äänenmurrasta? Mä oon nopein, mä oon paras ja kaikista tärkeintä, Esperise! Minäpä kerron teille, miksi minä olen paras luokka tässä pelissä. Minä osaan ampua isoja, kovasti tippamahtavia raketteja, joille teidän pikkuluodit ei pysty yhtään mitään. Ja minun raketeilla, niillä voi hyppiä. Tiesittekö sitä? Se on hauska. Ja sen takia minun raketit on paljon parempia ja ne sanoo aina kovaa puu. Moro, mä oon sniperi. Nyt pitää kääntyä oikealle. Pesepä hampaat. Seuraavana hivi. Siinä se meni. Sain paljon rahaa, hehe. Tajusitko se? Minä olen raskas pyssypoika. Ja tämä on aseeni. Shasa syö niin paljon hyvin kalliita luoteja, että minä joudun syömään pelkkiä voileipiä. Ja nälkäisenä minä olen aika vihainen. Terve tyypit! Terve itsellesi. Löysikö kukaan ruokamatkaa tänne? Tai mun lohkoperunat? No, Eikö? No mä metsästin tämmöistä. mut toihan meidän sniperi. No niinpä näkyy olevan. Haluakas herrasen nytten sitten? Keitettynä? Paistettuna? Vai viipaloituna? Ja sitten se kissanpeto tippui maaliämpäriin. Oi. Joo, mutta niin menetin lääkärin lupani. Arkimedes, pois sieltä! Linnut. Mutta katso, tässä minulla on hyperase. Ja kun laitan sen sinun sydämeesi, sen pitäisi Luk. Päivää. Minä olen Entinen. Minäpä kerron teille, että takana hiippailee juuri siviili. Se on ihan jännä. Eipä hiippaile enää. Siellä sattui menemään Scott. Ne tuolla on heavy. Lol. Usko säkyy taikaan. Usko säkyy taikaan. Usko säkyy taikaan. Usko säkyy taikaan. Moro, mä oon sniperi. Niinpä niin. Te mietitte, et miksi... Se on se kuulostaja